Morjesta vaan kaikille, se on Larke oleva pelaa tässä videossa. Pelataan vähän Geometry Dashia. Ja ei varmaan mitään muuta, pelataan jotain leveleitä. Ja muistakaa tilata kanava ja tykätä tästä videosta. Jos haluatte lisää Geometry Dashia, niin sitten ainakin likettä tästä. Ja muistakaa tilata kanava, on tosi lähellä 720, enää 6 puuttus. Okei, mutta mä vaikka tässä videossa yritän saada tänne Steramättisen vikan koinin, kun se on ihan perseestä saada. Mutta jälkeen, kun tässä on vähän kaikkea tämmöistä, mä vähän kaikkea emoja kissa. Mä veikkaan siitä, että kaikki tykkää, niin pistä vähän läpällä. Mutta siis aina varmaan, mihin mä tuun varmaan kohta kuolemaan, on se 3 piikin eka hyppy. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta 3 piikin hyppy on aivan pyllystä. Mikään ei ole huonompaa kuin 3 piikin hypyt. Ja varmaan Brawl Stars-videoita tulee ja Fortnite ja Minecraft-videoita. Koska ne on varmaan suosituimpia tällä hetkellä, mitä kaikki kattoo. Tai sitä mitä jengi haluu. Kommentoikaa. Koska mä en tiedä, mitä jengi haluaa. Mä veikkaan, että se on varmaan Geometry, koska se kaikki tekee sitä. Kaikki nimet joku hemmetin aito rasseja. Okei, mä en kuollut tohon. Okei. Mä vaan toivon, että mä oikeesti en kuole sinne. Ei, mitä ei! No! No! Miten voi edes kuolla? Miten voi edes kuolla? Miten voi olla näin huono? Ei hitto. On kyllä niin hyvä pelaamaan. Voi tässä olla kyllä parempi. Jos mä nyt tässä videossa päästetään läpi, niin... Mutta, mä en tiedä, just ihmettelette, miksi mä en ole tehnyt vuoteen melkein mitään, koska mulla loppui mentaali, mä poistin käytännössä mun kanavan, mä laitoin kaikki videot yksityiseksi, että kukaan ei nähnyt, mutta nyt vaan jotenkin tuli motivaatio vähän ja mä tulin takas, koska... Teki mieli. Eikä mulla mitään muuta sitten, ei mulla mitään vastaa, mutta on login. Okei, 3 piikki läpästy. Jos mä nyt kuolen samaa piikkiä tähän piikkiin, okei, miten mä edes pystyn kuolla tohon? Mä oon vielä niin hyvä. Tänne, let's go. En kuole tohon, okei, let's go, se on läpi jo. Aina kun tässä on se 3, ei hitto, tässä on se 3 koini. Tätä ei voi vielä, missä se on? Tuolla. Okei, alas, ylös, alas. Okei. Mä oon niin login! Let's go! Come on! Come on! Vihdoin! Let's vitun go! Ai että. Ai että. Ai että. Okei, sleep step. Noniin, ykkösen läpi. Okei, mitä? Okei, joo. Hei, kiitos kun tätä video. Nähdään ensi videossa. Se on Larke. Muista tilata kanava ja tykätä tästä videosta. Kiitos kun tänne asti. Ja jos sä näit sen yhden keksin siellä, niin kommentoi.